Tiedätkö sä, monessa kausi sulla on lähdössä NHL? 8. jo. 9. kausi. Mulla 9. Sulla on 9 kautta pelattuna NHL:ssä. Ei kun siis, anteeksi. Otetaan nyt ihan alusta. Niin. Tähän on sun 9. Ei, nyt lähtee 8. No niin, Tiedätkö sä muuten, Sassa, monessa kausi sulla on lähdössä NHL:ssä? 8. No niin, asioita on tapahtunut aika nopeasti tässä viimeisen 8 vuoden aikana, että sä oot vasta 25-vuotias ja sillä mennään 8. kautta. Mites tää nyt näin nopeasti on yhtäkkiä mennyt? Niin, se on mennyt nopeasti. Että joskus yksi viisas mies on joskus sanonut, että aikaa on paljon, mutta se menee nopeasti. Ja niinhän se on käynytkin tälleen, että pitää myös välillä miettiä, että nauttii hetkestä, koska aika menee nopeasti ja sitten kun ura on ohi, niin ei kerkeä sitten enää nauttia, niin tämmöistä tää on. No niin, pikkusassa. Mikäs tää jääkiekkohomma sulle nyt oikeastaan on? No 25 vuotta elänyt tän maapallon päällä ja melkein jokaisen vuoden niin pelannut jääkiekkoa ja koko ajan se menee isommaksi ja isommaksi mulle. Et jääkiekko siellä on koko ajan ykkösenä ollut, niin sit kehitetään ja opitaan ihmiseksi jääkiekon kautta myös. Ja sä oot aina mukana jo monessa höntsyporukassa, niin mitäs nämä höntsyhommat merkittee sulle? No se on myös aika iso juttu, että siellä on kuitenkin se hauskanpito ja tämmönen, jota ei aina tuo ihan noissa tärkeimmissä peleissä niin kuin tuu tapahtuun kentällä. Ja sieltä saa kuitenkin sen niin kuin ilon ja hauskuuden ja tämmöisen ja pääsee pelaamaan hyvien äijien kanssa ja ei tarvii ihan aina antaa sitä takapainetta loppuun asti, voi nostaa selän pystyyn sinne puolessa välissä. Niin, sä oot pelannut rullakiekkoa, katulätkää ja sitten teillä on semmoinen vielä semmoinen koulusta jäänyt teidän koulukavereiden sählyporukka. Niin kerro vähän siitä sählyporukasta. No joo, se on jäänyt koulusta ja nyt se on vähän niin kuin jäänyt myös kokonaan. Mutta no tänä kesänä käytiin kerran pelaa, viime kesänä ehkä kerran, mutta ennen sitä pelattiin aika paljon. Et käytiin pihajäällä, kun olin täällä Suomessa ja kesäisin käytiin pelasta jotain korista, futista, sählyä ja tälleen, niin oli myös hauskaa. Niin, kyllähän toi viime kesä, kun NHL mietittiin alkaako se ja koska se alkaa, niin sehän vähän sekoitti sun näitä kaikennäköisiä pallopelihöntsykuvioita. No joo, sekin sekoitti vähän ja tietysti kaverit on päättänyt lähteä nyt töihin ja tälleen, niin enää ei hirveästi kerkeä, että noi niiden työajat on vähän tolleen, menee meidän sählypelien edelle, niin ei oikein voi mitään sille. Miten sä näet, niin kun, minkälainen pelaaja sä oot? Mikä on sun vahvuus? Ehkä semmoinen kokonaisvaltainen pelaaminen, että mä oon ollut, silloin tällöin on ollut hyvä hyökkäyspäässä ja silloin tällöin puolustuspäässä, että pystyn tarvittaessa pelaamaan molempia paikkoja ja molemmissa päissä ja tälleen, niin ehkä se on se mun vahvuus. Ja sitten yritän kehittää sitä niin kuin puolustuspelaamista ja hyökkäyspelaamista siinä samalla ja olla vähän paremmassa kunnossa ja tälleen. Yritätkö sanoa, että sä teet muista pelaajista parempia? No sekin on semmoinen asia, että yritän myös auttaa joukkuekavereita ja ketjukavereita varsinkin, kun niiden kanssa tulee ehkä eniten niin kuin pelattua ja antaa niille kiekkoa ja hakee niille kiekkoa ja riistää ja karvata ja mitä ikinä onkaan. Ja sitten luoda maalintekopaikkoja. Mä muistan jo pikkupoikana sun isäs entinen legendaarinen Tappara-sentteri. Tapparassa muuten on ollut aina huippusentteri, tota sä oot pikkupoikana pystynyt katteleen ja seuraa heidän pelaamista. Ja varsinkin isäs, niin kun hän sinua kasvatti pelaaja, niin hän aina puhui siitä, että sä teet muista parempia. Tiesitkö sen? No kyllä mä oon sen kuullut muutaman kerran ja tietysti on sieltä tullut palautettakin, että ei nyt ihan liikaa kannata, että kyllä sun itsekin pitää vähän tehdä jotain sen kiekon kanssa eikä tehdä muista vaan parempia, että itsestäisikin parempi. Puhutaan vähän aikaa sun perheestä.
Sun isä entinen huippupelaaja, mulla oli kunnia pelata hänen kanssaan ja opetti mua paljon. Ja mä en ymmärrä, mitenkä hän on tehnyt susta niin kuin samanlaisen pelaajan, mutta paremman kuin hän on. Kaikki ne liikehdinnät, kaikki ne teot jäällä on niin kuin muistuttaa niin paljon sun isää. Mitä te olette tehnyt, että tämä on ollut mahdollista? No en tiedä, varmaan samaa verta meissä on, että kuitenkin molemmat semmoisia vähän hitaita ja kankeita äijiä ja isokokoisia ja senttereitä ja ehkä vähän samanlainen luonne, että se aina se sanoo kuitenkin, että se oli semmoinen ovelampi ja taitavampi, mutta no mä oon sitten parempi salilla. Niin, ja puolustaa. Niin, olet tuossa muutaman kerran oltu teillä syömässä, niin äitis on sanonut, että äitis rajoittaa pelmeneiden syöntiä. Kerropas pikkusen tästä. No joo, että se on vähän epäreilua, että muistan kun itse olin nuorempi ja isä pelasi vielä ja se sai syödä niin paljon kuin halusi. Ja nyt kun itse pelaan, niin kumma homma, että ei siellä enemmän salaattia pöydällä. Kyllä, äitis on ymmärtänyt, mihin pelivaatimukset on mennyt. Peli on nopeampaa. Hän kertoi minulle näin, että rajoitti pelmeneiden määrää, niin sanoi, että isä sai aikanaan isommat annokset, koska peli oli hitaampaa. Sitten pari kautta olit pelannut Floridassa ja tapasit semmoisen mestarin kuin Jaromir Jagr. Kerro muutama semmoinen juttu, mitä Jaromir Jagrista on niin kuin jäänyt mieleen, että miten sä näet hänen, niin kuin, että mitä tässä jääkiekossa, mistä tässä on kyse? No joo, että se tuli vähän niin kuin samantien mulle selväksi, että tässä on tämmöinen äijä, ketä kannattaa sitten vähän niin kuin katsoa ja ottaa oppia siltä. Ja kun ei mun uran varrella oikein ollut vielä tommosia, niin kuin NHL-uran varrella ollut tommosia. Mulla oli Suomessa tietysti yksi Ville Nieminen tossa, ja ketä mä seurasin, ja sitten NHL:ssä tuli nyt toi Jagr ja sit mä koitin katsella vähän mitä se tekee ennen peliä, pelin jälkeen, ennen reenien jälkeen ja tälleen, niin siitä tuli paljon oppia mulle ja semmosia pieniä asioita, mitä esimerkiksi toinen käy, tekee kyykyt ja lähtee menee. Tää tekee ne kyykyt, sit se jää sinne vähän lepäilee, tekee jotain pieniä asioita, ampuu jotain kuntopalloa seinää tai jotain spurtteja ja tämmöistä, jotka sitten niinku kerääntyy kauden lopuksi. Ja sit sä tajuat, että sä oot tehnyt 100 spurttia enemmän kuin tää. Ja sit se niinku näkyy jäällä myös. No mitä sä näet tulevaisuutessa niinku jääkiekkoilijana? No yritän kehittyä koko ajan urheilijana ja jääkiekkoilijana ja ihmisenä. Ja en mä nyt silleen hirveästi tykkää katsella niin paljon eteenpäin, että missä mä tuun niinku olemaan ja mitä liigaa ja mitä pelipaikkaa ja tälleen, mitä mä tuun pelaan, vaan koitan elää hetkessä ja nauttia hetkestä. Et kuitenkin, kuten sanoin, että aika menee nopeasti, niin pitää myös ajatella, että missä ollaan ja mitä tehdään. Ojasen Make on tehnyt ison työn sun kanssa. Kerro vähän Makesta pari sanaa. No, tää oli hieno homma, että sä nostit Maken esille, että se on aika usein jäänyt niin kuin sanomatta ja mainitsematta ja se on kuitenkin se yksi niistä tärkeimmistä henkilöistä, ketä mulla on ollut ja kuka on sitten niin kuin auttanut mua nousemaan näille tasoille ja tasolta toiselle tasolle ja tälleen, niin hän on aina yhteydessä, aina tuossa niin kuin lähellä ja kuitenkin valmentanut Tapparassa ja mua ihan tuosta C-junnuista asti, että se on, kuten sanoin, tehnyt mulle ohjelmat, seurannut, välillä tullut niin kuin vetää noita reenejä ja tämmöistä, että kuitenkin sekin on joskus pelannut mun isän kanssa ja sitä kautta vähän niin kuin tunnetaan, että se on todella tärkeä henkilö mun uran varrella. Kyllä, Make on tehnyt ja vastannut sun treenaamisesta jo kauan ja sitten kysytäänpä semmoinen juttu, että mitäs sä koet se sun reenaamisen määrä? Onko sulla tietoa, kuinka kovaa ja paljon sä oot harjoitellut nämä viimeisen 10 vuotta? No, mulla tietoa ja kyllä mä siis oon kuullut aika monestakin suunnasta, että saattaa olla jonkun verran liikaa, mutta en tiedä, tää on jotenkin, se on jotenkin vaan mun homma, että mä tykkään siitä ja mä nautin siitä, että välillä ollaan hapoilla, välillä ei jaksa nousta sängyltä tai sohvalta tai tälleen, mutta
Mä en tiedä, tuntuu, että mut on tehty siitä varten. Ihmisethän luulee, että sä oot niin kuin enemmän semmoinen taitopelaaja ja me niin kuin puhutaan tässä, niin totta kai sä oot taitopelaaja, mutta sä oot ylivoimaisesti kovakuntoisempia NHL-pelaajia, että miten sä niin kuin, miten sä kommentoisit tämmöistä väitettä, että ihmiset niin kuin puhuu, että se on taitopeliä ja totta kai tämä on taitopeliä, mutta se äärimmäisen kova työ, mikä sulla siellä pohjalla on, niin sehän susta on tehnyt sit huippupelaaja. No joo, että kuitenkin kahden suunnan sentteri yritän olla, että pelata molemmissa päissä ja ilman työntekoa sä et pääse sen keskialueen toiselle puolelle ja hyökkäyspäästä puolustuspäähän varsinkin, että siellä tarvii jo vähän niin kuin luonnetta ja tahtoa ja se tulee vähän sen kautta, mitä sä oot niin kuin reenannut. Ollut tämmöisten äijien seurassa, kuten sun seurassa ja Jaromir Jaagerin seurassa ja nähnyt, mitä se niin kuin oikeasti vaatii, että se ei ole pelkästään sitä, että sä tuut reeni alkaa 9.00 ja sä tuut 8.55, juot sen kupin kahvia, meet jäälle ja tuut heti pois. Että se ei välttämättä ole se lähestymistapa, millä mä lähestyn. Tärkeitä pointteja, tärkeitä asioita nuorille miehille, jotka tätäkin haastattelua katsoo. Mutta tiedäksähän, mikä on pelaajan pelisilmä kuntosalilla? Tiedän. No kerro. Et se on, jonkun pitää välillä tulla kysyyn sulta, sä oot lopettanut sen penkin tekemisen, että tulee kysyä, että vaikka missä sun kaveri tällä hetkellä on, ja sun pitää tietää, missä se on, vaikka sä oot tehnyt sitä penkkiä. Kyllä, ja sitten sä vielä lisäsi, että ja toinen homma on, että kuntosalilla pelisilmä on sitä, että tietää, missä valmentaja on. No se nyt, se on varmaan kaikilla. Kaikilla se homma, että missä pystyy sitten tekemään yhden punneruksen vähemmän. Hyvä. Tämä oli kyllä hyvä haastattelu ja kiitos sulle tästä. No joo, kiitos.